Ja me siirrymme tässä vaiheessa keskustelemaan MeToo-liikkeen vaikutuksista. Ja mä pyydän lavalle kaksi hyvin tunnettua näyttelijää, Minttu Mustakallio ja Elina Knihtilä. Tervetuloa. Te olette molemmat myöskin Women in Film and Television ry:n hallituksessa. Ja Elina, sinä olet näyttelijätaiteen professori. Tervetuloa. Ja siitä on siis 4 vuotta, kun MeToo-liike käynnisti laajan keskustelun seksuaalisesta häirinnästä, ahdistelusta, jopa vakavista seksuaalirikoksista. Ja nyt on aika katsoa, että mitä on tapahtunut näinä vuosina. Eli 4 vuotta myöhemmin, onko tapahtunut merkittäviä muutoksia teatteri- ja elokuva-alalla Suomessa? Kiitos kysymyksestä ja Ville också tackar Cecilia och Ramietsa. Jättefint talat. Kiitos kysymyksestä. Mä ajattelin, että mä voisin aloittaa omasta kokemuksestani ja Elina voi kertoa sitten professorin näkökulman asiaan. Mutta siis näin ruohonjuuritasolla toimiessani ammatissa naisnäyttelijänä. Näyttelijäksi tietenkin ajattelen itseni, mutta olen myös nainen. En haluaisi olla tuomion enkeli täällä tänään juhlapäivänä, mutta ikävä kyllä joudun olemaan, koska mä en näe, että tilanne olisi aivan hirveän suuresti muuttunut vielä parempaan. Kuten täällä puhuivat herra presidentti ja Jutta Urpilainen, kaikkihan sanovat, että meidän täytyy jatkaa yhteistyössä, saatamme onnistua, mäkin toivon niin, mutta tämä varmasti vie aikaa. Ja samoin meidän alalla takulla vie aikaa. Mutta jos mä otan tällaisen hypoteettisen esimerkin, mitä on tapahtunut 4 vuodessa? Vaikeita asioita on nostettu esiin ja niistä keskustellaan, mikä on mahtavaa. Häirinnästä elokuvat teatterialalla keskustellaan. Mutta onko se muuttanut meidän ammattilaisten tilannetta? Ei hirveästi. Musta tuntuu, että MeToo on enemmänkin nostanut nämä asiat suuren yleisön tietoisuuteen ja someen. Mutta suurempi työ on vielä tehtävänä täällä ruohonjuuritasolla. Ja tässä mä nostaisin esiin koulutuksen. Mä näen, että se, että me muutetaan rakenteita, on ainoa mahdollisuus muuttaa tässä meidän maailmaa ja meidän ammattikenttää. Ja ehkä tässä voisi vähän näin puolirajusti ottaa tällaisen hypoteettisen esimerkin, että mä selvennän teille tätä meidän tilannetta. Jos ajatellaan, että olisi ohjaaja, vaikkapa mies elokuvaohjaaja, joka häiritsisi naisia työssä. Ja rohkeat naiset, 4, 5, 6 naista, nostaisi tämän keissin esiin ja kantelisi hänestä. Se nousisi hetkeksi pintaan ja asiaa käsiteltäisi. Entäpä sitten, mitä tämä miesohjaaja tekee nyt? Hän tekee elokuvia. Hän saa rahoitusta näihin elokuviin ja hän kuvaa tälläkin hetkellä. Mitä tämä antaa nyt sitten minulle? Anteeksi? Miten me voidaan uskoa, että tulevaisuus voi olla parempi, kun tilanne on tämä? Tämä on minusta erittäin vakava asia. Ja tässä ehkä sitten Elina. Siis Elina ei voi antaa vastausta, mutta Elina on töissä koulussa, jossa koulutetaan näyttelijöitä, ohjaajia, tanssijoita tähän ammattiin, missä minäkin olen, jossa me koemme usein häirintää. Me naiset voidaan puhua koulussa asioista, puhua suoraan, tuoda kokemuksiamme esiin ja opettaa myös nuoria käyttäytymään eri tavalla, sivistää nuoria. Mä kokisin, että tämä on den enda chansen vi har. Elina, näetkö, että koulutuksessa on tapahtunut muutoksia nyt? No, mä ainakin toivon, että on tapahtunut, että kyllä niin kuin
sekä Aalto-yliopistossa, jossa siis koulutetaan elokuvataiteen tuottajia, käsikirjoittajia, ohjaajia, kuvaajia, niin siellä heillä on nykyään ihan pakollisissa opinnoissa nämä työsuojeluun liittyvät niin kuin ohjeistukset. Mä voisin lyhyesti kertoa, miten mä ajattelen, että se Me Too, miten mä sen näin, koska olin silloin aloittanut WIFTin puheenjohtajana, ja mulle oli yllätys niin kuin elokuva-alan suhteen nimenomaan se, että ennen Me Toota, niin me innokkaana alettiin menemään ja nostamaan esille tasa-arvokysymyksiä just näitä tekijyydestä, että ketkä pääsee tekemään ja ketkä ei ja muita. Ja silloin tuntui, että yhtäkkiä törmäsikin ihan betoniseinään. Ja se oli todellinen yllätys. Siis mä kävin semmoisia keskusteluja, joissa puhuttiin naisista ja muista vähemmistöistä. Ja niin kuin se oli aivan absurdia. Mä sain merkillisiä aggressiivisia puheluita meidän esitysten jälkeen ja muuta. Ja mä olin tosi hämmentynyt, että mä en ollut ymmärtänyt, että miten maskuliininen linnake elokuva-ala oli. Ja Me Too tuotti sen, että WIFTiä alettiin, oli pakkokin, koska se mediahuomio oli niin suuri, niin meidät oli pakko ottaa niihin pöytiin keskustelemaan. Ja sitten meitä oli pakko kuunnella. Sitten se heti Me Toon, kun Suomessa tuli näitä epäasiallisen kohtelun uutisointia meidän alalta ja muuta, niin silloinen kulttuuriministeri Sampo Terho tarttui aika tiukasti siihen asiaan. Me käytiin tapaamassa häntä ja hän pisti heti niin kuin ne toimenpiteet, eli tehtiin laaja selvitys alan niin kuin epäasiallisesta kohtelusta, ja sen jälkeen elokuvasäätiö ja muut toimijat niin joutui tekemään ohjeistuksia tietenkin, ja sitten käsittääkseni tehtiin ihan oma työsuojelupykälä niin kuin ihan lain mukaan. Eli tällaiset ohjeistukset ja laki on olemassa, mutta meidän ala on jotenkin, itsekin on kasvanut, kun 90-luvulla on ammattilaisena aloittanut ja opiskellut, niin on kasvanut alalla, jossa aina se tarkoitus on pyhittänyt ne keinot. Eli se toimintakulttuuri on ollut hyvin vääristynyt. Ja sen näkeminen niin kuin tämän ikäisenä ja sen niin kuin, että yhtäkkiä ymmärtää, missä itsekin on ollut mukana ja pitänyt sitä ihan normaalina. Että tämä on niin kuin normi, että joillain on erityisoikeuksia käyttäytyä eri tavalla kuin toisilla. Ja että se taiteen tekeminen oikeuttaa tavallaan ihan siis niin kuin rikoksia tai rikollista toimintaa, niin se on hurja se murros, ja sen takia se kestää meidän alalla. Ja siksi mä olen samaa mieltä, kun Minttu nosti tämän hypoteettisen tapauksen tässä esille, niin sehän on ihan järkyttävää, että näin tapahtuu. Tai jotenkin herättää paljon kysymyksiä, että minkälaisia perusteita on, koska käsittääkseni kuitenkin ne nykyiset ohjeistukset rahoituksen saajille on aika selkeät. Eli jokaisen pitäisi kuvauspaikalla olla esimerkiksi tietoinen niin kuin omista oikeuksista ja siitä, että mitä jos kohtaa epäasiallista kohtelua, miten siinä toimitaan. Ja myöskin se elokuvan puolella niin loppuraportoinnissa nykyään, sen rahoituksen loppuraportoinnissa, niin kuin halutaan tutkia elokuvan moninaisuutta ja tasa-arvoisuuden toteutumista ja tällaisia asioita. Eli sitä kehitystä on, mutta se on hidasta ja se on pelottavaa. Se on aina, kaikki muutokset on pelottavia. Mä luulen, että se on niin kuin yllätyksenä monille, ja mä en ole huolissaan meidän nuorista tai niistä, jotka meillä opiskelee tuolla. He on hyvin tietoisia, ja meillä on opetussisältöjä, joissa käsitellään representaation vastuuseen liittyviä kysymyksiä, omien rajojen tunnistamista. Nyt meillä on tullut tämmöinen uusi työnkuva elokuva-alalle kuin läheisyyden koreografi, joka on tavallaan intiimikohtausten tekemisissä ja tämmöisissä mukana elokuvassa ja teatterissa, niin meillä on niitä opetussisältöjä, plus me ollaan palkattu nyt esimerkiksi meille lehtori, joka on itse myös läheisyyden koreografi, ja hän pystyy niin kuin omassa opetussisällössään tuomaan niitä termejä näyttelijäopiskelijoille. Mä tiedän, että teatterikorkeakoululla ohjaajaopiskelijoilla on johtamisopintoja, joita ei aikaisemmin ole ollut. Eli on kuviteltu, että esihenkilöasemaan joutuva nuori ohjaajaopiskelija, että hän jotenkin osaa johtaa tilannetta. Näitä ei ole koskaan aikaisemmin siinä koulutuksessa ollut, ja se tuntuu nyt aika hurjalta, että niitä ei ole ollut. Nämä on hienoja muutoksia ja todella tervetulleita, kun vertaa meidän opiskeluaikaan. Ja sitten on tietenkin nämä tuotantoportaat. Tulee naistuottajia. Mä en haluaisi sanoa nais, mutta tässä se on ehkä nyt sanottava. Naistuottajia.
naisten omistamia tuotantoyhtiöitä, jotka auttaa sitten taas sitä, että on mahdollista vaikkapa palkata lisää naisia. Esimerkiksi Tuffi Films on täysin naisten omistama elokuvatuotantoyhtiö. Dionysos myös. Dionysos Films, toinen. Ja nyt keräävät just palkintoja hienoista elokuvistaan. On ollut mahdollista tuottaa esimerkiksi yksittäistapaus, lyhyt elokuvasarja, joita on ollut tekemässä naiset, käsikirjoittamassa, ohjaamassa, tuottamassa. Joo, ja sitten kyllähän, jos katsoi Jussi Gaalaa, niin olihan se aika hienoa naistekijyyden kannalta katsoa siellä, kun parhaan ohjauksen elokuvan ja käsikirjoituksen nämä sisällön kautta niin kuin olennaiset Jussit niin menivät naistekijöille. Mutta mä palaan tähän koulutukseen. Eli mä en jollain tavalla ole huolissani näistä meidän nuorista, vaan mä oon huolissani meistä, jotka käytetään valtaa tällä alalla tällä hetkellä. Jos me ei kouluteta itseämme näissä asioissa, jotka liittyy tasa-arvoon ja yhdenvertaisuuteen, niin huonosti tässä käy. Mm. Eli meidän pitäisi pysyä niin kuin uteliaina ja etukenosena sen suhteen, että mennään myös sitä kohti. Täällä hienosti joku käytti aiemmin, että mikä on se, mikä vielä on löytämättä, mitä me ei nähdä tällä hetkellä. Niin sitä kohti on ainakin, mä ymmärrän jotenkin taiteilijana itse, että taiteilijana pitäisi aina mennä sitä kohti. Niin näissäkin asioissa meidän pitäisi mennä kohti jotain uutta. Mutta kenen harteilla on tehdä tätä työtä jatkossa? Kuka on vastuussa siitä, että tapahtuu näitä muutoksia? Sano sinä. Vai sanotko sinä? Nyt lähtee nimilista yhteen ääneen. Mä oon sitä mieltä, että meidän harteilla on myös niin kuin tunnettuina naistekijöinä, meidän täytyy näyttää esimerkkiä, meidän täytyy kouluttautua. Mä juuri tulin suoraan Elinan koulusta, teatterikoulusta, opettamasta nuoria. Mullahan on Elinan omistamasta korkeakoulusta. Mä koen, että mulla on tosi suuri vastuu olla esimerkkinä ja työlläni näyttää, myös työtilanteissa toimia esimerkkinä. Tämä on ok, tämä ei ole ok. Nuorimmille tekijöille kertoa, sinulla on rajat, käytä niitä. Mutta sitten tarvitaanhan me toki näitä ohjeistuksia, apua myös, mitä jos joku ei uskalla sanoa, pelkää, että ei saa rooleja, pelkää, että työt menee. Jos joku taputtelee pyllylle, niin mitä siinä tilanteessa tekee jossain näyttämön pimeydessä? Kuka uskaltaa? Mä luulen, että minä ja Elina ollaan ehkä erikoislaatuisia tekijöitä tai taiteilijoita siinä mielessä, että okei, me ollaan, siis siitähän on kauan, kun me ollaan valmistuttu, vaikka ei ehkä siltä näytä, mutta montakymmentä vuotta. Ja me ollaan koettu kaikenlaista ja eletty siinä omanlaisessaan valtakulttuurissa, mutta me ollaan myös oltu vahvoja. Me ollaan varmaan, mä väittäisin nyt sinusta samaa kuin itsestäni, mutta me olemme myös sanoneet, ei. Ainakin minä. Ei mua ole taputeltu kyllä pyllylle, mutta mistä se sitten kertoo? Ei ole vissiin uskallettu. Mä en ehkä puhu vaan nyt pyllylle. Mua on taputeltu pyllyllekin ja mä olin aika järkyttynyt, mutta sitten sain sanottua, että ei kiitos, tätä en kaipaa työssä, mutta ei moni varmastikaan uskalla. Niin, nimenomaan ei kiitos, eikä että mitä helvettiä. Mutta mitä haluan sanoa on se, että mä luulen, että itse olen ollut aina aika vahva tekijä ja hämmästellyt näitä asioita, mutta sitten meitä on monenlaisia, myös heikompia persoonia, mikä on aivan ok. Eihän ketään saa kiusata eikä läppiä, että kaikenlaiset ihmiset tarvii näitä sääntöjä, apuja ja mä oon kauhean onnellinen siitä, että meillä on näitä nuoria, jotka kyseenalaistaa, kysyy, väittää ja varmasti uskaltaa ehkä sitten taas viedä tätä yhdenvertaisuutta vahvemmin eteenpäin kuin mitä meidän aikana on viety. Se on varmaan ainoa keino. Ja plus sitten meidän muuttua, mutta mä mietin tätä valta-asemaa, että kuinka moni hyvin toimeentuleva, ihanasti omassa elokuvarahoilla saamassaan kotialtaassaan uiva elokuvatuottaja haluaa luopua tästä valta-asemasta. En tiedä, jos katsomossa on joku, niin nostakaa käsi, että haluan luopua. En tiedä. Niin, sitten meidän alaahan tietysti pandemia on koetellut.
ihan järkyttävällä tavalla, että melkein tämä hetki kyllä toipua tästä. Nyt on ihana uutinen se, että 1. lokakuuta asti katsomot saa täyttyä. Mä oon iloinen siitä. Mä oon myös. Kyllä, ja elokuvia pääsee katsomaan. Siellä on jonossa kotimaisia elokuvia. Mutta jos kysyy, että kenen vastuulla se on, tai kenen vastuulla ne muutokset on, niin joo, Minttu, oot ihan oikeassa. Se on meidän vastuulla. Se on mun vastuulla. Itse käytän niin kuin valtaa omassa positiossani, ja mun pitää tiedostaa se. Me ollaan esimerkiksi startattu tutkimus omista valintakokeistamme, millä perusteella me valitaan opiskelijoita tuohon Suomen halutuimpaan koulutusohjelmaan. Ja se on pelottavaa, se mitä se tutkimus meille paljastaa meistä itsestämme. Mutta sen lisäksi niin rakenteilla on niin kuin vastuu. Ja se, että ne henkilöt, jotka tilaa sisältöjä, jotka rahoittaa tätä toimintaa, niin edellyttäisi, että siellä toiminnassa noudatetaan edes Suomen lakia, niin olisi ihan kiva asia. Se olisi ihanaa. Mm. Juuri näin. Hyvä Elina. Se on yksi aste, että lakia noudatetaan, mutta sitten on tämä, että minä myös äitinä ja kasvattajana haluan, että meidän lapsemme ja nuoremme näkisivät elokuvia, jossa olisi enemmän naispäähenkilöitä. Elokuvia, jossa naiset tekevät päätöksiä, jossa naiset ovat toimijoita, eivätkä vain kyselijäämmiä. Tämän termin olen oppinut Elina Knihtilältä. Kyselijäämmät. Ei enää niitä, kiitos. Ja sitten mä oon niin kauhean iloinen, että meillä on täällä seurassamme presidentti Tarja Halonen, koska mua melkein alkaa itkettää, ja alkaakin, ei vaan melkein, mutta mulla on myös tyttäriä. Ja he ovat syntyneet maahan, jossa on ollut naispresidentti. Ja se on ollut heille normaali, ei mikään ihme, vaan aivan tavallista. Tarja on pressa. Näin tämä on. He olivat yllättyneitä, että seuraavaksi onkin tullut miespresidentti. Niin kuin mä olin yllättynyt, kun joku muu tuli kuin Kekkonen. Mutta näähän on näitä asioita, ei vaan meillä taiteen alalla, vaan joka alalla. Ihmiset katsoo telkkaria, mitä me halutaan nähdä ja miten me, kun me elämme maailmassa, minkälaisessa maailmassa me elämme. Kaikki nämä esimerkit ovat niitä rakenteiden muutoksen mahdollistajia. Ja. Aika rientää meitä. Mä haluan yhden asian sanoa. Mutta sano vielä jotain. Mä sanoin, että te ette pääse meistä, kun me tullaan. Me ei päästetään tänne, niin tämä ei lopu ikinä. Ei se lopu ikinä. Siis semmoinen asia, mikä on juuri aivan olennaista. Tämä Kekkos-asia on hieno asia, koska toden totta itsekin lukeudun näihin ihmisiin, joille Kekkonen on ainoa johtajan malli ollut silloin lapsuudessa. Ei millään pahalla. Joo, ja sen takia päädyin näyttelijäksi, koska ei ollut muita esikuvia, kun oli niin kuin naisille oli joko näyttelijät tai missit. Ja sitten mä kaaduin pyörällä ja mulle tuli hirveä arpi polveen ja äiti sanoi, että ei sinusta nyt ainakaan missii tule. Vaihtoehdot oli vähissä. No mut kuitenkin, niin se, mitä, koska varmaan monet teistäkin on kulttuurin ja taiteen kuluttajia, niin kiinnittäkää huomiota siitä, keiden tarinoita kerrotaan. Ketkä siellä näkyvät, ketkä siellä eivät ole niissä tarinoissa. Ja teidän valta on valtava. Joo, kyllä. Kiitos Elina Knihtilä, Minttu Mustakallio.